Hyvää päivää kaikille, minä olen Jelvi kuten aina ja tervetuloa erilaisen videon pariin. Mulla tosiaan tällä kertaa, kuten videon titlestä varmaan huomasitte, niin on tällainen spesiaali tällä kertaa. Ja joo, päätin, että voisin filmata, kun unboxaan tänään. Mä en tiedä, miten tämä setupi tulee toimimaan. Tämä on ihan eka kerta, kun mä teen tällaisen unboxausvideon ihan niin kuin näin. Mä kuvaan mun puhelimella. Valastus on päin persettä ja niin poispäin, plus mä kuvaan mun kameran mikillä, tai puhelimen mikillä. Et joo, eli tällainen boksi pelipysäkistä. Tää vasta pari päivästä vissiin julkaistiin ja päätin, että perkele vois hommata. Joten joo, unboxata siis tämä, tästä tulee sisällä tollanen Pikachu EX-kortti, näitä vähän lähempää, jos näkyy, tulee full artti, sit siitä tulee ylikasvanut versio ja kaksi booster-pakettia tuosta Generations-setistä. Ja noista Generations-setistä itse sen verran, että näitä ei saa yksittäisinä, vaan ne tulee ainoastaan näissä paketeissa mukana. Joten joo. Fuck. Anyway, yes. Katsotaan. Unboxataan tämä, katsotaan mitä noista boostereiden sisältä tulee ja niin poispäin. Plus, sitten tässä on yksi meemi. Eli jos mä saan boosterista ihan shittiä, niinku ihan shittiä kamaa, eli rare, joka on perseistä, te ette varmaan tunnista, mikä on sellainen perseistä, sanon sitten, jos sellainen tulee. Mulla on tällainen purkki täällä, eli joo, kuten tuossa näkyy vahva pepperoni, se näkyy flipped fuck me, ihan semmoinen, se lukee vahva pepperoni, eli jos tulee paska rare, että se on niinku ihan turha, niin poispäin, niin mä kiskasen tollasen yhden tuolta purkista. Mutta katsotaan, tuleeko mitään paskaa. Ja aloitetaan, mulla tosiaan sakset tässä vähän helpottaakseni elämää. Katsotaan, miten tää lähtee auki. Näin. Luota menee sivu vähäksi aikaa. Noin. Ja tässä on meidän boksi. Tältä näyttää takaa. Katsotaan tämä ulkokuori pois tästä ja katsotaan, mitä sisältä löytyy. Näin. Eli me irrotettiin nyt tämä, me ollaan otettu tämä meidän jumbo-kortti tuolta pois. Katsotaan tätä ihan ekana vaikka. Eli tää on tosiaan ihan hyvä kuolity. Isompi kortti tästä kortista, mikä täällä mukana tuli. Tällainen Pikachu ES. Ihan cool kortti. Pikachu näyttää mad as fuck. Ja siellä löytyy, Electabuzz ja Jolte onkin mukana. Jees, niin sellainen tuli sieltä. Sitten katsotaan näitä muita. Täällä on tosiaan koodi kanssa tähän settiin, että jos te pelaatte tätä Pokemon Trading Card Gamea onlineissa, niin siitä saatte koodin itsellenne, koska minä en siihen peliin ole koskenut taas pitkään aikaa, että jos joku pelaa, niin nopein saa sen siitä. Jees, sitten nämä boosterit, eli Generations boosterit. Tämä tosiaan tämä paketti on niinku Pokemonin 20. juhlavuosi. Niin sieltä tuli 4 kappaletta näitä, jos nää pysyis nyt kädessä, boostereita, niin sieltä löytyy nyt jokainen, katsotaan nyt vaikka vuorotellen, eli tää on ihan Pikachu-versio. Sitten on Charizard ja Venusaur ja tottakai Blastoise. Yes. Ei kosketa noihin vielä, jätetään nyt vaikka tohon sivuun. Sitten meillä on tämä itse Pikachu-kortti täällä. Tää on itse asiassa vaikea saada pois, koska tää ei ole sellainen, että tän voi vaan työntää, kuten näkyy. Tässä voi mennä hetki. Mä en halua taittaakaan tätä. Periaatteessa mä voisin vaan saksilla tuhota tämän paketin. Näinhän tää ilmesty täältä ihan hyvin. Mä toikin ton sivu, eli tässä nyt on tämä ihan normikortti. Normikokoinen kortti siis. Hyvää laatua, ei oo feikki, kuten näkyy. Joo, eli Pikachu EX, katsotaan vähän lähempää. Mä en tiedä, se vähän kiiltaa, heijastuu toi kännykkä tosta näkyjään takaisin, mutta tällainen kortti, katsotaan näitä lähempää vähän sen jälkeen, kun ollaan avattu noin muut. Eli tässä se sivu ja nyt keskitytään tähän itse pääkohokohtaan, eli näihin juttuun. Näistä tulee randomilla siis jotain tästä Generation setistä, mikä tosiaan näitä ei saa kaupoista yksittäisinä, vaan näyttää ostaa tällaisen erikoispaketin mukana. Pikachu mielestä lähtee lentoon, mutta aloitetaan suoraan vaikka ihan Pikachusta, koska se on tämän paketin teema. Toivottavasti nämä aukeaa helposti, näissä on yleensä vähän komplikaatioita, mutta mietitään tästä. Näin, lähtihän tämä ihan semi helposti.
eli näin. Noin sivu. Tosiaan täällä on nyt näitä kortteja. Mä en tiedä, onko tässä joku sellainen kikka, että tota, jos... Että muuten nääs mä onnekin ollenkaan. Niin tota, mä en tiedä, onko tässä sellainen kikka, että jos tota... Joissain boosterissa, normi boosterissa toimii se, että sä vedät niinku tälleen näin ja siirrät pari eteen, mutta mä en muista mikä näissä oli. Joten katsotaan vähän näin järjestyksessä. Eli meillä on, mä en tiedä miten mä sen tekisin toi kaverat, kun mä teen näin. Meillä on Ponita, ihan peruskortti, ei mitään. Selderi. Fairy energiaa. Sitten on, mä siirrotan mikä toi on, Zubat. Tää mennä vähän lähemmäksi näin. Zubat. Mulla täällä itse asiassa olla Zubatti, on mun collectionissa vielä. Reverse on Revitalizer. Meidän tämä Radiation Collection kardi on Jiraatsimulla näitä neljä nytte. Ja me saatiin saman tien Blastoise EX, eli me ei jouduta ottaa tässä boosterissa vielä tätä settiä. Miten joo, Blastoise EX. Ihan hyvä kortti. Mulla ei vielä päästä olisi ollutkaan, joten jees. Eli onks se sitten... Joo, se on kolme... Tai neljä. Joo, se on... En minä tiedä, miten se menee se switchi. Mut Blastoise EX-kortti, ihan hyvä. Se on flippe teille, mutta... Joo, ei oo pull artti, mutta silti Blastoise. Mikä on ihan jees. Sitten on Shroomish. Ja... Mikä tähän nyt onkaan? Mä en taas selvää tosta noin. Se on Energy Switch ja Shana, Trader Cardi. Eli se alkoi ihan hyvin. Me saatiin siis Blastoise siitä. Olen happy, ei tarvitse kiskoa mitään chiliä vielä. Ainakaan hetkeen, mutta tää oli tosiaan vasta eka. Ja niin, pistetään se nyt sivuun ja siirrytään saman tien seuraavaan. Katsotaan miten me tehdään toi sitten. Mä en tiedä mitä toi se... Switchi tehdään, tää nyt alkaa vittua tää boosteri, joten mä liikkaan tosta sivun vaan auki. Näin. Sainko mä sitä auki? Näin. Jees. Eli tää on tämä Venusaur boosteri. Katsotaan mitä sieltä tulee. Pistetään sekin sivuun. Eli se Switchi on, toi oli nyt neljäs, joten jos mä siirrän neljän, niin sit se on. Eli mä siirrän kolme tohon eteen, eli näin. Nyt se pitäisi olla ihan viimeisenä se Rare-portti, mikä me pitää etsiä. Eli ekana meillä on Raichu. Pistää ihan tohon noin. Sakset on siirretty sivuusiksi aika Clefable, mutta taitaa olla tää kortti jo. Saatan myös tehdä sitten sellainen, että jatkossa mä keksin paremman setupin tähän näin. Tää tosiaan nyt on puhelimelta aina nopeasti tehty. Mä sain vain idean tehdä tämän. Katsotaan, jos mä haluan paremman kamerankin joskus. Taas joku item-esine nimeltään maintenance. Tota multa ei ollakaan vielä. Miaut, näitä mulla on 1000. Raihon näitäkin mulla on 1000. Ponyta, se tuli jo äsken siinä viimesetissä. Shelteri, sekin tuli viimeksi. Reverse on Haunter. Tää on ihan cool itse asiassa. Mulla ei oo vielä reverse tätä. Mulla on tää kortti ihan normiversiona. Mä tehdään näin, että näette mutkin kamerassa. Haunter, reverse. Sitten on Jirachi, taas vaihteeksi. Tämä on viides ja tällainen. Sitten tulee tämä meidän meemi. Bum, se on Gyarados. Mutta onko se holo? Se ei ole holo, tämä on normi rare, joka tarkoittaa sitä, että tämä ei kiillä. Tämä on vaan rare, että nyt nämä, mutta tuo on sellainen pieni tähti. Tämä ei kiillä, tämä ei tee mitään. Tämä on sellainen perus trash, basic bitch. Joten me ei saatu mitään kivaa, paitsi tuo Hunteri. Ja koska se Hunter ei ole se rare, niin me joudutaan kiskomaan chili. Katsotaan miten tää purkki avautuu. Mä en tiedä yhtään kuinka tuli siinä, mä vaan katoin vahva pepperoni, niin se on varmaan ihan sopiva tätä varten. Saan tämän auki. Ne lähti nätisti auki. Okei. Okay. Katsotaan, otetaanko mä vihreä, otetaanko punainen. Punaisethan on yleensä ne tulisemmat. Saan vaan tästä ihan sotkematta. Onko ottaan iso. Tää ylimääräiset känselit pois. Mulla ei muuten mitään juotavaa tässä, joten... Nyt kun mä vedän tän, mä joudun vetää tän loppuun sellaan, että mä oon... suu tulessa. Pitäisikö mä ottaa juotavaa tähän? Näin se on nynnylle, joten... Katsotaan mitä tehdään. Let's go. Miks mä suostuin tähän? Onkaan. Mitä mennään vähän taaksepäin, että näette, että mä syön tän oikeesti. Eli chili. Punainen.
tällainen perus pepperoni etikkaliemessä vahva. Onkaan muutenkin jana valmis. Kädet varmaan terisee vähän. Here goes nothing, boys and girls. No. Kyllä tässä vähän potkua. Okei. Okay. Ei se mitään. Jatketaan. Tai jatketaan vielä. Okei. Okay. Jälkipotku aika vahva. Joo, jatketaan. Eli seuraavana tää Charizardi. Mulla on mun ääntä kuulostamaan itkemään just. Charizardi, meillä on kaksi esinää jäljellä. Toivottavasti näistä tulisi jotain, ettei tarvitse keskoa seuraavaa. Mä otan tääkin vähän tällä tyylillä. Ilman vahingoitetaan kortteja. Sitten katsotaan, mitäs meemejä täältä tulee tällä kertaa. Mä saan varmaan laita Mikolta sitä kameraa, että mä saan tehty paremmin nämä, mutta tällä nyt mennään. Eli taas kolme tohon eteen näin. Se rare on siellä vikana. Eli meillä on heti ekana Fluette ja Flabebe. Ihan sama on nyt nimisiään. Pistetään se tohon. Shana, se mä saatiin aikaisemmin jo. Sitten on tää Clement. Joo, kyllä, muistin oikein. Clementti. Geodude, kiviävä. Pikachu. Caterpie. Psychic Energy. Energy, osaan puhuttaa sen jontien. Reverse on Doduo. Tosiaan, joka paketista tulee tällainen kiiltävä. Ja mitä mä tarkoitan tällä reversellä on se, että se on se reverse holo. Eli mitä mä tarkoitin sillä, että jos tulee trashkortti, niin kuin tää Gyarados oli. Tää ei kiillä mitenkään. Mut normiholot on sellaisia, että tämä Pokemonin kuva tässä kiiltää. Et se on niinku holo. Se on, mikä lasketaan hyväksi, mutta tää ei tee mitään. Tää on bullshit. Eli vedetään nyt tämä taas esiin. Tämä kiiltää tälleen kaikilta muualta paitsi tämä itse kuva. Eli se on reverse holo. Ja näitä tulee jo ainakin yksi per boksi. Tää on tietenkin yksi per boksi, ei ainakin. Ja sitten meillä on se meidän Jirachi varmaan taas siellä. Ei oo. Hetkinen. Tää on holo Charizardi. Oh shit. Tää on Radiant Collection Charizard, tää ei oo holo. Seuraava vasta rare. Eli tää on tällä kiiltävä Charizard, mikä on aika cool, koska mulla sitä ei oo vielä. Sitten meidän tämä on purum. Oh my god. Norko kiskottaa suuren. Doctorio, joka ei kiellä, eli tää on ihan useless. Mä joudun kiskoa uuden chillin. Moi pojat. Toi Charizard oli kyllä ihan cool. Mä siirrän nää kaikki coolit tästä sivuun. Erikseen pinkkaa nää reverset ja mä olin tossa niinku lopputsekkiä varten. Eli meillä on vielä yksi Blastoise, mutta sitä ennen me kiskotaan vielä yksi tällainen. Ja sen jälkeen ehkä vielä kolmas. Onneksi ei ainakaan 4 in a row, mutta 2 in a row. Vedetään tällä kertaa vihreä, katsotaan onko se yhtä paha. Tää on niinku puoleksi vihreä, puoleksi punainen. Onko tää se medium sitten? Eli tällainen näyttää taas peressä. Näyttää taas pilaantunut. Kohta ripuli, mutta ihan sama. Maistellaan, on iso. Katsotaan, what the fuck. Polttaa vieläkin se aikaisempi, mutta let's go. Pakko taas saada pois alta. Nyt se tulee se polte. Fug. Okei, toi jäljellä on niin paha kuin se punainen. No niin, nyt se alkaa. Mut siltikään se ei ollut niin paha kuin se punainen. No jaa. Ne punaiset on ne pahemmat, selvä. Nyt kun niin alastaasi. Vähän polttelee. Viimeinen boosteri. Blastoise. En siunnata ton nimen. Katsotaan, mitä täältä tulee. Saanko tän auki ihan näin normaalisti? No ei tietenkään. Mä en tiedä, miksi ne on liimannut näin tiukkaa nää.
poikki. Mitä helvettiä? Mä en tiedä kuullut se kamera, mutta joku alkoi keuli jollain prätkällä ulkona. Näin. Huhhuh, nyt se polttaa siskeen. 3 eteen. Näin. Eli toi on mikä Gulbin. Gulbin. Huhhuh, vittu, että nyt polttaa. Huhhuh. Äkkiä tää pois alta, niin pääsen juomaan. Eli Team Flair Cunt. Machoke. Dark Energy. Slowpoke, toi hieno toi artti tossa. Paras kortti ikinä. Paras. Raihorni, tää on tullut jo ennenkin. Reverse Slowpoke, eli tää on täällä kiiltävä versio. Sitten meidän se Radiantti Collection kortti on Floette. Joo. Kyllä, Floette. Ja meidän viimeinen kortti on oho, perkele. Mega Blastoise EX, eli me saatiin normi Blastoise EX ja megaversio siitä. Cool. Okei. Okay. Katsotaan mitä kaikkea me tässä saatiin, siis mitkä oli hyviä kortteja. Tää tuo ei tuo mukaan. Tää tääkin tänne mukaan, kukaan ei huomaa mitään. Okei. Okay. Eli promona oli Pikachu EX. Tällainen full art. Cool kortti, hienon näköinen. Zapdos, mitä vittua. Electabuzz ja Jolteon siellä ympärillä. Sitten me saatiin tämä Mega Blastoise EX, ei full artti, mutta silti ihan cool kortti. Taas tällainen Jirachi Radiant Collectionina. Sitten Reverse Itemi. Toinen Jirachi. Haunter Reverse. Doduo Reverse. Normi Blastoise EX. Ja Charizard Radiantti. Ja siinä ne olikin, sieltä se on se Slowpoke, jossa se on tässä. Mä siirsin vaan koska tuli toiseen pakkaan. Plus tämä luette. Nämä vielä oli tuohon settiin mukaan. Yes. Sellainen setti tällä kertaa. Totta kai siis vielä tähän kuuluu tämä ylikasvanut Pikachu. Mut joo. Kertokaa kommenteissa, haluatte nähdä lisää. Mä kokeilen löytää tuollaisia uusia paketteja, mitä avata. Tää nyt oli tollain, mikä kiinnosti. Ja päätin, että perjälle vois avata. Et joo, nenä muuten vuotaa, kun on syönyt tulista shittia, mut joo. Jes, eli tässä nää kaikki kortit, mitä saatiin siitä. Ja joo, kiitos kun katsoitte. Toivottavasti piditte. Kommentoikaa, jos haluatte nähdä lisää tällaisia, missä mä availen Pokemon-kortteja tai jotain tällaisia erikoispaketteja. Mä yritän etsiä niitä lisää, jos niitä tulee. Tässä vissiin marraskuussa julkaistaan itse asiassa uudestaan ne ihan alkuperäiset Pokemon-kortit, mitkä tuli silloin joskus 2000-luvun alussa tai 90-luvun lopussa. Mä muistan keräilleni pienenä niitä, että mä varmasti en nostaa niitä boosterit. Jos haluatte nähdä niitä, kun mä availen, niin kertokaa kommenteissa. Kertokaa, jos haluatte lisää tällaisia unboxauksia, mut jes. Ei mulla muuta minua jälpeä, kuten aina. Nähdään ensi kerralla. Se on moikka moi.